Mäkiö Mäki ja puheenjohtaja Jari Vilanen. Ja siitä sitten pienistä isompaan sulassa sovussa tuodaan tervehdys tänne Kiikkiön päivin. Jalkapalloottelussa esiintyvä seuraava edustusjoukkue, tänään siis 16.15 juhlaottelu Kiikkiön palloseura SC Turku. Ja sitten siellä perässä on Facebook-kutsun kannattamana tulleet ne Kiikkiön palloseura. Ja palkitaan Risto Rippa Koskela. Paita odottanut tuolla seuran hyllyllä ja nyt mies on löytynyt. Ja Jari paitaa siellä esittelee ja Risto reippain pelimiehin askelin saapuu tän auttamaan. Näin. Joukkueen valmennus ja johto. Janne Heikkilä, Henry Kivilä, Juusa Raitanen, Juha Tamminen ja Tomi Laaksonen. Jokkotijoukkojen Kiikkiön palloseura. Numerolla 5 joukkojen kapteeni Joni Kuorinen. 7 Kalle Kuorinen. 8 Stepana Kärtikkonen. 12 Jarno Karintala. 13 Mikko Päiväläinen. 26 Anton Teijalainen. Parantui heti, mutta kun mä siellä portit ulkopuolella. Mika veti kauheet lukkoot, se teippaa sitä jalkaa. Kokeile suoraan! Antero. Nimilehteen. Puhelta. Se on
Joo,
ja ottanut se siellä on, niin on se toista, että ei ole niin kovin toppari. Maalintekijänä numero 24, Mikko Laine. Ei Jakonen näe noin kauas, kato, se on niin vanha ukko. Aseita sarva. Yeah.
Olli, hei, onko toi Pasi tänä vuonna pelannut vielä vai? Leppänen vai? Onko pelannut joku peli? Ketä? Leppäsen Pasi. Mynämäen kulma antamaan Mikko Lehtovaan. Salli mitä näkee ylös sammata aiheesta. Tämän päivän ottelun pallopojat, pojat syntyneet 07 ja kini vastuu on heidän taustajoukoilla. Ota isi, ilman kesoa.
Missä oli mettäpalo on, tiedäks sitä? Pelimieseksi.
Mä olen ymmärtänyt, niin. Mitä se, pimpi? Mä Antamassa Eetu Laaksonen.
Yeah.
Ai niin loppuksi. Luodan tuomari kunnon siihen pilliin. Kuulin vielä ääneen kaikki. Vanhemmatkin kuulee vähän. Siellä on vanhoja miehiä jo kentällä. Vai no niin! Oi! Ei se on siellä pillis joku herne. Kato. Ei se auto, jos keuhkoihin tulisi tarvitsen päähänkin tulla järkevää. Herra Jumala, miten sait tos tekemään niin kuin tos maalivarin selän kautta meni. Niin, se, joo, selän kautta. Keskellä on siitä. Oi, mitä sieltä on mitään? Vielä! Saara hiukan liikkeelle, pikkuhiljaa se parannus. Kyllä se on pitkä tie, että siinä on tiellä varmasti esiin. Nyt voimaa taakse. Jonni tulee sieltä hyvin. Hyvä paikka. Vielä on paikka. Nyt menee. Ja lentää! Lisää! Ottaa kiinni! Totta ennen kuin menee. Vasta! Oh, you
Keskeri joku, keskeri joku! Tule kaks komi! Veto! Thank you.
herätä ja tämän päivän ottelun otsalon isältä on kunnallislehti ja ottelun isännän ominaisuudessa täällä mukana toimittaja Onni Niemi. Ottaa! On palkintoraadissa mukana hänellä jalkapallomiehet Jari Villanen ja Olli-Pekka Löytäläinen seurana. Oi! Siellä! Oi perhe! Hyvä Petsi! Ja tämä maali oli tasoitus yhteen yhteen ja maalin tekijä numero 13. Noista tulee sakkoja nyt tähän. Mutta olisi pitänyt mustia. Tarja mennä itse saavuttamaan sitä. Ei. Ajaa pois tosta, jos ei osaa mennä tiistä. Minä hävisin kippin. Onkin muualla katto. Kun olisi Janin tää Lassi-poika siinä, niin sitten olisi ihan eri ääni kellossa. Sopivaan aikaan kerroin tuossa Tähtiraadista siis. Siinä kunnallislehden toimittaja Onni Niemi, Jari Villanen ja O.P. Löytäläinen, jotka palkitsevat molempien joukkueen pelaajan. Sekä sitten kotijoukkueesta palkitaan kunnallislehden tähdillä 3 joukkueen pelaajaa. Mynämäen pallo suoritti pelaajavaihdon. Kentältä poistui 17 Eetu Laaksonen ja kentälle 88 Eemi Parjo.
varmasti. Ja omiin! Vapaa! Jossain muualla pelannut väliin? Oli. FCK:ssa pelasi. Meijä Sällin kanssa tuolla Kaapos pelasi. Mä ajattelin, että se jossain muualla pelasi. Palloseuran kulma antamassa Jarno Karihtaa. Valmistelee sen täällä. Vitsi! Hyvä Petsit! Hyvä Jarno! Ja numerot ovat nyt 2-1. Maalinteko ehkä hivenen mysteeri, mutta täältä nähtynä maalintekijä numero 95, Ali Altu.
Ja hyvä yleisö.